Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään Ulhon Pony Express liikkeellä paalulta tasainen kiihdytys sisällä yksi Promise Hill You Know Who. Jonna Puustinen puolustaa rinnalla on hieman edellä kaksi Ilpo. Venla Hammarberg tahtoo kärkipaikalle. Kolme Pepi. Hanna Herttoa tulee näiden tuntumassa. Sitten neljä Polina. Nyt laukkaa kaksi Ilpo. Siitä toiselta radalta sen kiertää kolmatta, se kiertää kolmatta kolme Pepi. Neljäntenä karteeseen neljä Polina Jenna Peltola. Viidentenä viisi Kanjanang Jääb Ruder Matilda Korpi, jonka on tavoittanut kuusi Skuusborg Sermion Tommi Herttua. Laukka numerolle 7 vuoden kulta Hippu Helmi Heikkilä. Seitsemäntenä karteessa on lähes siinä kärjen tavoittanut 9 Desna Wii ja Katariina Säteri kärjellä, jolla on tallikarteesta se reilut 800 metriä matkaa maalipaalulle. Tällä hetkellä 8.7 vuoden kultahippu Helmi Heikkilä. Sen tuntumassa tulevat sitten numerot 8 Nitty Korvena Rodolfo, Jenni Peltola, 10 Anian Indiana, Jere Rauvos ja 11 Mäntölähän Ahva tuli vielä näistä hieman jääneenä, sillä toki kärkeen oli se 120 metriä pakkia kiihdytysvaiheessakin. Takasuora aukeamassa kärki tiivistynyt 9 Desna Wii etenee tällä hetkellä vauhdilla kolmatta rataa pitkin siihen numeroiden 1 Nitty Korvena Rodolfo ja 3 Pepi ulkopuolelle. Ja Katariina Säterin ajokkihan lyhyellä matkalla tuosta pyyhältää koko kärkinipun ohitsee johtoon saakka. Ja sen nimiin tuleekin samassa täyteen avauspuolikas, toki paalulta kellotettuna ravataan aikaan 3.21,5. Katariina Säteri Desna Wii kärkeen ja karkuun. 10 metriä eroa numeroon 6 Skogsborgs Hermion Tommi Herttua, joka on kakkosena. Sitten tulee 3 Pepi, sisäpuolella on 1 Nitty Korvena Rodolfo. Desna Wii käynnistää jo päätöspuolikkaan. Siellä on nousemassa siellä 4 ulkoratoja pitkin, 2 Ilpo, sisäpuolella on 4 Polina. Sitten 5 Kanjangavi Jäberuder, 7 vuoden kultahippu, 8 Nitty Korvena Rodolfo. 10 Anian Indiana parantelee myös asemiaan ohittamassa siellä keskijoukoissa. Muut on tavoittanut myös 11 Mäntylähän Ahva Tuuli, mutta kärki on kyllä tuhottoman kautkana, vaikka ero on suurimpaan osaan kaventunut, niin 9 Desna Wii Katariina Säteri on tällä hetkellä murskaava. Johtaa 30 metriä, kun on vajaat 300 metriä matkaa maaliin. Lähes yhtä selvästi kakkosena on puolestaan sitten numero 6 Skogsborgs Hermion ja Tommi Herttua. 3 Pepi Hanna Herttua puolestaan sitten siellä 3 taustalla. Taistellaan muista sijoista ja kyllä sieltä vielä kolmas matsiin tahtoo ainakin 2 Pepi, joka parantelee, 2 Ilpo, joka parantelee asemiaan. Samoin 10 Anian Indiana ja 11 Mäntylähän Ahva Tuuli tulee myös aivan ulkoa, mutta loppusuoralla on aivan omassa kastissaan 9 Desna Wii, 4-vuotias Tamma etenemässä 5. startissa 4. voittoonsa. 6 Skogsborg Hermione ja sielläkin Tommi Herttua tällä hetkellä saa vain varmistella kakkossijaa. Kolmannesta käydään hyvää vääntöä. 3 Pepi, 2 Ilpo, sitten on 10 Anian Indiana ja vielä ulkoa 11 Mäntylähän Ahva Tuuli. Katsotaan kolmas matsi sitten maalipaalun kohdalla. Ensimmäisenä sen ylittää 9 Desna Wii, sitten 6 Skogsborg Hermione ja kolmantena ravilla ylittämässä maalilinjan 3 Pepi, kun 2 Ilpo laukkaa. Ulhon Pony Express numero 9 Desna Wii Katariina Säteri. Numero 2 Ilpo hylättiin liioista laukoista. Päätöspuolikas tultiin aikaan 2.54,3.
ponilähdön voittajaksi vahvistetaan 9 Desnovi Katarina Setteri 2,56,4 voittotulos. Ulhon Pony Expressin voittajana esittäytyy numero 9 Desnawi. Se kävi täällä Uudenmaan paikallisen poniraveissa jo voittamassa ennätyksellä, silloisella ennätyksellään 3027, joka nyt sitten tippuu lukemiin 2,56,4. Vakuuttava voitto, uran viides startti ja neljäs täysosuma. Lämpimät onnittelut. Vielä kunniakierrokselle Ulhon Pony Expressin voittaja Desnawi Katarina Säteri. Kilpailuaika nyt 17.43 ja 17 minuuttia siis on puolestaan aikaa tuohon ensimmäisen lähdön esittelyyn.